Oikein hyvää torstaipäivää täältä Pirjo Hannelen keittiöstä. Nyt koitti se päivä, että minä sanon, että yritän tehdä tätä mykykeittoa. Eli itse en ole koskaan yksin tätä valmistanut, että mukana on ollut seuraamassa, miten sitä tehdään. Ja ohje on tämä minun äitin vanhasta keittokirjasta tämä muunnellen, eli tässä on 500 grammaa raavasta, eli naudanlihaa, 500 grammaa sianlihaa, 300 grammaa maksaa, yksi munuainen, keitetään kypseksi. Minä en tee noin suurta annosta, esimerkiksi tuohon sitten siihen mykyihin, mitkä tehdään ne pallukat, niin vereistä ja jauhoista, niin siihen menisi 0,5 litraa verta, minä pistän vaan puolet. Ja puolet pistän. Tuossa on 600 grammaa karjalanpaisti lihoja, eli siinä on sikaa ja nautaa, niin minä käytän tuommoista lihaa. Ja sitten minä en laita sisäelimiä, eli en laita maksaa, enkä munuaista, koska minulla niitä ei ole. Ja jotkuhan laittaa sydäntä ja siis minulla on sisäelimet ja sydänkin paikallaan, mutta tämä, että en ole saanut kaupasta hankittua tätä keittoa varten naudan maksaa enkä munuaista, eikä äitinkään ohjeessa ei sydäntä ole laitettukaan, niin ne minä nyt jätän vaan kylmän viileästi pois ja sitten ensin niin kuin ajattelin, että ruskistan, vaikka tuossa lukki, että keitetään kypsäksi, niin minä ajattelin, että mä ruskistan ensin pannulla noita lihoja ja sitten laitan ne kiehumaan. Ja sehän on kaikkein pisin vaihe sitten se lihojen keittäminen, että sillä aikaa minä sitten kuorin muut aineet, mitkä siihen tulee, niin perunaa ja sitten äiti ohjeessa ei ole porkkanaa, mutta minä ajattelin laittaa pikkusen porkkanaakin. Sitten niihin mykyihin tulee siis sitä verta. Se on siinä. Ja sitten ruisjauhoja ja ohrajauhoja ja sipulia. Ja sitten siihen tulisi rasvaa. Ja se rasva on yleensä silavaa, mutta minulla ei sitäkään ole. Että minä nyt laitan sitten voita ja jos siltä näyttää, niin laitanko vähän vaikka öljyä. Niin katsotaan, minkälaisia mykyjä siitä tulee. Suolaa tietysti mausteeksi sitten lihojen keitin vetteen ja sitten tähän mykytaikinaan. Ootapas nyt. Mykyihin 0,5 litraa verta, suolaa, 3 kahvikuppia rasvaa, 1 kourallinen ruisjauhoja, 2 kourallista ohrajauhoja, jne, kunnes on sopivan pehmeä taikina. Lisäksi sekaan sipulia, pippuria tai nelimaustetta. Joo, ja sitten vehnäjauhoja on tuossa sitä varten, että ne mykyt taputellaan vehnäjauhojen avulla. Ei ollut noita pullajauhoja, niin olkoot nyt kakkujauhoja. Vehnäjauhojen avulla taputellaan semmoisiksi lättänöiksi käsistä irtoaviksi, ja se vehnäjauho sitoo sitä pintaa, että ne ei niinku hajoa. Lopussa lisätään kuoritut perunat ja keitetään kypsäksi. Ne mykythän ei välttämättä riippu, miten littanoita niistä tekee, niin nehän ei nyt kauan kiehu, vaan kyllä jaksaa lunta sattaa. Ei ne ole tullut nuo lumeet tuolta, vaikka ihan plussan puolella ollut. Siis muina talvinahan on tullut itsestään leudoilla säillä autotalliin ja ulkovaraston katolta, mutta tänä talvena on jotain outoa säänvaihteluissa ollut. Se on niin kiinni junttautunut tuohon. Varmaan silloin oli lyhyt leuto ja sitten hyvin kovat pakkaset, niin minä veikkaan, että siinä on syy, että se on niin kiinni juuttunut tuohon kattoon, että ei sen takia eivät putto itsestään. Että lämmitystähän niissä ei ole kummassakaan. Että sen lämmityksen avulla tietysti talon katolta helpommin on tullut pois lumeet moneen kertaan jo tänä talvena, mutta
Minäpä jatkan keiton tekoa. Panen lihat paistumaan pannulle ja siitä se lähtee. Lihat siinä iloisesti kirisee ja minä niitä jo vähän kääntelinkin. Ja possu on tuota vaaleampaa ja naudan liha tummempaa. Ja sitten pannuhuhde. Lihat laitan kattilaan ja pannuhuhde liemen päälle ja lisään nestettä sillä tavalla, että ne peittyy. Ja sitten täytyy vahtia kiehumisen aikana, että ei pääse kuivumaan, niin lisättävä nestettä aina välillä sitten. Ja nehän saa kiehua. Siis netissä on, netistä löytyy nykyrokaan teko-ohjeita ja myös YouTubessa on ohjeita, niin jostain ohjeesta luvin, että 1,5 tuntia suurin piirtein keitellään noita lihoja. Siis minä teen näin pienen annoksen sen takia, kun enää minä saa sitä syötyä. Kun tuo äitin ohje oli 8-10 litraa keittoa. Sillä oli iso perhe meidän lapsuuden kodissa. Tai iso ja iso 4 lasta ja vanhemmat, mutta ja sitten kun ei tätä oikein voi pakastaa, siis voisi pakastaa muuten, mutta eihän, perunahan menee. Minä en tykkää ainakaan, niin kuin, jos vaikka lihakeittoa tai makkarakeittoa pakastaa, niin kuin se peruna menee semmoiseksi. Vähän perunan rakenne kärsii pakasteeksi. Mutta paistellaanhan lihoja tässä. Tai ruskistetaan joka kantilta ja sitten laitetaan lihat kiehumaan, niin sillä aikaa kun lihat kiehuu, niin kerkii hyvin tehdä kaikki muut asiat. Lihat on nyt paistettu ja saivat väriä pintaa ja lisää makua ja vettä lisäsin siihen ja nyt sitten suolaa ripsautin ja pippuria ja saavat nyt ruveta sitten sen reippaan 1,5 tuntia kiehumaan. Pannaan vähän virtaista pienemmälle. Kansi päälle ja muissa hommissa jatketaan. Seuraava vaihe ei ole sitten heikko hermosille. Minä rupean tekemään nyt sen mykysten taikinan. Eli siihen tulee verta ja tuo 5 desin pullo. Mutta kun tuohan oli pakastettu, että sitä ei voi enää tämän jälkeen laittaa pakkaseen, niin minä siitä nyt 1/2 laitan tähän mykytaikinaan. Ja sitten jos viitin kehtaan kerkkiin, niin teen vaikka verilettuja sitten lopusta tai sitten heitän sen pois. Se on nyt eilen otettu sulamaan ja jääkaapissa ollut sulamassa, niin ei sitä enää voi säilyttää. Tämä kahto säilyvyys aika jääkaapissa, että säilyisikö se huomissa, jos huomenna tekisi sitten verilettyä. Mutta nämä nyt koitan tästä, en sotke tähän enää mitään mittaa. Katson ihan silmämääräisesti 1/2. Siinäpä se on. Ja sitten kun siihen mykyihin olisi tullut sitä sianihraa, kieltämättä ei, minulla ei sitä, en mistään sitä löytänyt ja kieltämättä se koko ajatuskin niin ei hirveästi viehättänyt, niin minä laitan nyt sitten voita. Ja sitten siihen tulee paljon sipulia niihin mykyihin, niin sipulit on siinä sitten pehmenemässä, ei missään nimessä ruskisteta, mutta kypsennetään tässä. Voissa. Voi määrä on ihan hirvittävä, mutta ei se sija ihrakaan niin sen terveellisempää olisi ollut. Tempasin koekakkaran tuossa, että saan maistaa, onko suolaa ja pippuria tarpeeksi. Ja maku on ihan hyvää, mutta pikkusen liian kovaa, en tiedä, paistoin ehkä vähän liikaa tuossa pannulla, voi johtua siitäkin, mutta sehän nyt löysennettäisiin tuo taikinaa lisäämällä siihen verta, mutta enpä ruppe siihen pelliin. Se voi olla, että ne sitten kun näähän pyöritellään käsissä kakkaroiksi ja vähän pienemmiksi, tämä oli aika iso, tuossa on 1/2. Jäljellä hyvää, on niin kuin veripalttua.
Ja sitten potellaan suoraan sen keittiin liemen, niin se varmaan siinä ei tule näin kova niin kuin paistopinta, niin kuin näihin nyt tuli. Ja pikkusen tosiaan liian kauan pintussa pannulla arveli, että on ainakin kypsää tuo veri, että ei se raakaveri niin hirveästi kiinnosta. Mutta seuraavana minä nyt sitten kuorin porkkanat ja muutaman pari porkkana, jos laittaisin. Ja sitten perunat jo valmiiksi, niin sitten kun lihat on kiehunut nyt 40 minuuttia, eli vielä toiset 40 minuuttia, niin sitten laitetaan perunat ja ruvetaan viskelemään noita nykytaikinapalloja sinne keittoon. Nyt on perunat ja porkkanat kuorittu valmiiksi. Panin 1,5 isoa porkkanaa ja 4 isoa perunaa. Pistän jääkaappiin nämä nytten siksi aikaa, että nuo lihat kypsyy. Tunti vielä suurin piirtein. Ja jääkaappiin laitoin sen mykytaikinan, että ovat viileissä. Kyllä mä kun kuulin kyläläisiltä, että ilves on liikkunut tuossa jopa ihan käsittääkseni tässä, tai kaksikin tässä Varistaipaleen kylällä. Niin yhden unettoman yön vietin ja pelkäsin ihan hirveästi tuon Jessen puolesta ja ajattelin siinä illalla ennen nukkumaan mennä, että nyt en laske. Onneksi Jesse on yöt sisällä. Se tulee silloin kuuden jälkeen, kun tulee pimmeitä, niin tulee sisälle. Mutta se ihan hirveälle tuntuu se, mutta ei sitä voi pitää väkisin sisällä enää, kun se on oppinut ulkona olemaan ja saalistusvietti on hirveä. Ja sitä vartenhan minä kissan on ottanutkin, että toinen nyt on sisäkissa, mutta tämä, että pyydystää hiiriä. Ihan joka päivä sillä on ja monta hiiripaistia tuossa. Ensin se leikkii niille ja sitten se tappaa ne. Mutta kyllä minä joka kerta sanon, että luoja matkaasi varjelkoon, kun lähtee ulos. Kiitos, että olette muutamat seuraajat niin on olleet minun kaverina huolissaan niin ja että yhdessä taakka. Se tuntuu paljon kevyemmältä. Tuolla on joku perhonen tuolla ikkunan välissä, niin nyt se sitä katsoo. Ei. Nyt kun on leudompaa, niin kissakin viihtyy paremmin ulkona, mutta ei tämmöisellä saattelella, että melkein vissiin räntää. Nythän se on pakastuvaa luvannut. Siellä se nyt pennee, selkä vaan näkyy polulla niin paljon lunta. Menee tuonne puuliiteriin. Siellä on iso tila temmeltää ja siellä hiiriä kans varmaan pyydystää. Lintu laavalle jäi kahtumaan. Linnun ruoka on taas loppu, pitää huomenna käydä kaupassa. Jos en muistanut sanoa aikaisemmin, niin tämä on, jos kuka ei ole sitä aikaisempaa videoa seurannut, niin tästä keittokirjasta sen verran, että äitini oli niin innokas kokki, että yritti jopa keittokirjankin sähkölevyllä paistaa, mutta jos aikaisemmin sanoin, niin auton oli tänään siellä korjaamolla ja minä otan teidät joku päivä kyytiin, niin saatte kuunnella, niin ei kuulu enää sitä jurinaa. Se jurina vähän hellitti, kun oli nyt niin monta päivää plussan puolella, että kaikki kyllä suli jäät ja lumet, niin se pikkusen niin kuin siitä hiljeni, mutta ei kokonaan, että vasemmalla puolella, kun sanoi, että oli ollut ihan loppu se laakeri ja sitten molemmille puolille on nyt vaihdettu. Ja se autohan oli minulla uutuudesta asti ollut, niin ei se ihmekään, jos alkaa jo laakerivikoja olla, kun on jo 400 000 ylikin ajettu. Ei ihan uusi ollut, sillä oli jonkun verran ajettu, kun minä se ostin, oliko 17 000. Ja sitten tarkistin tuon veri säilyy avattuna veripullo jääkaapissa 3 vuorokautta, niin kerkin hyvinkin tehdä. En tiedä, haluatteko työ nähdä, miten minä teen verilettuja. Ei ole tullut tehty pitkiin aikoihin niitä, eikä ole tullut kyllä ostettuakaan, mutta kyllä minä tykkään. Kyllä ne ihan hyviä on. Tarkistetaanpas nyt tämä ohje, eli
lihat on kiehumassa ja maksa- ja munuaistahan minä en uhannut laittaakaan, enkä laittanut. Liemen laitetaan mykyt kiehumaan, joita keitetään noin tunti. No nytpä minä voi ruvetakin laittamaan. Ja sitten, olipa hyvä, että tarkistin. Ja sitten niin siinä kun lihat kypsyy loppuvaihetta, niin siinä kypsyy nuo mykyt. Ja sitten lopussa lisätään kuoritut perunat ja keitetään kypsäksi. No niin, minäpä rupen nyt tekemään niitä mykypalleroisia. Tätäkään minä en tiedä käytännössä. Toisaalta ihan mukavaa olla tällä mukavuusalueensa ulkopuolella, että vähän semmoista arpomista on kaikki vaiheet ollut. Mutta ihan kiva tehdä välillä ottaa semmoista, mitä ei ole ennen tehnyt. Eli siis vehnäjauhoilla pyöritellään nuo sen takia, kun vehnäjauhossa on sitkoa, niin ne pysyy paremmin koossa. Nuo mykyset ja sitten pistän vähän tännekin vehnäjauhoja ja sitten saisi olla pullajauhoja, pullajauhoissa olisi vielä enemmän sitkoa. Mä kerkisin nyt vähän jo kovettua, mutta ei se mitään. Eikä olisi tarkoitus tehdä näistä hirveän suuria, että en jotkuhan tekee ihan palloja ja jotkut tekee ihan litteitä littanoita, mutta minun lapsuuden kodissa, kun näitä äiti teki, niin teki tämmöisiä suurin piirtein, uskon on 0,5 senttiä paksuja. Eikä se, ei tule kaikki, hyvälle muuten tuoksuu tuo sipuli. Ei tule kaikki saman kokoiseksi, eikä tarvii. Eihän tarvii olla, eikö saa olla ihan semmoisia kotitehdyn näköisiä. En minä tiedä, onko tämä teollisesti edes myytävänä tämä keitto, ei varmaan. Joillain, kyllä tuollakin entisessä työpaikassa, missä oli, niin siellä aina joskus tekivät keittiöllä mykykeittoa, että vanhukset sai. Ja sitten joillain kylillähän on niitä tekijöitä, että ne sitten vaikka torilla käyvät myymässä silloin tällöin, että saavat ihmiset, jotka eivät itse osaa tai jaksa tai halua tehdä, niin saavat silloin tällöin nauttia. Näitä tulee varmaan joku nyt on 5. Joku parikymmentä, vähän vajaa. Nyt on mykyt valmiit. Siinä on ihan helppo oli nopea pyöritellä 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Olisi saanut pikkusen olla pienempiä. Ehkä täällä on sopivimman kokoinen, mutta pikkusen tuli kiire, taikka tuossa, taikka niin kuin rupesin vaan tekemään vähän isompia, että pääsen äkkiä tästä vaiheesta eroon, saan nämä kiehumaan. Hyvä tuoksu on. Kuka tykkää veripaltusta tai veriletuista, niin varmasti tykkää myös näistä. Tämähän on semmoinen ruoka, missä on sitten leipä samassa, kun periaatteessa nämä on tehty ruisjauhoon ja ohrajauhoon. Mutta nyt laitetaan ne kiehumaan. Ihan kerkäs kiehua sen tunnin verran ja yhden kerran lisäsin kiehumisen aikana niihin vettä. Nyt laitoin sitten vielä lisää, että siinä on nyt ehkä 2 litraa suurin piirtein tällä hetkellä lihojen lisäksi niin vettä. Ja sitten nyt mä maistan, tai ei sille, no voin minä nyt maistaa suolan. Tämä laimeni tietysti, kun niin paljon vettä on siihen nyt lisätty. Lisäsin vähän siihen suolaa ja nyt minä alan puotella näitä mykyjä sinne. Kahdeksan.
9. 10. Saan keittää perunat ja porkkanat eri kattilassa. 12. 13. 14. 15. Ja 16. Kyllä siellä tilaa on vielä. Nytten pienennän, nyt kun kaikki on sinne laitettu, niin pienennän tuota virtaa. Elikkä tulla ulos kattilasta. Ja kansi päälle. Mä odotan tässä, että rupee tasaisesti kiehumaan ja sittenhän ne saavat sen tunnin siinä kiehua. Mykyt on kiehuneet nyt puolisen tuntia. Kyllä ne ihan siltä näyttää ja tuoksu on ihan samanlainen kuin lapsuuden muistoissa. Minä laitan nyt toiseen kattilaan kiehumaan perunat ja porkkanat ja sitten yhdistelen niitä, että ei ne ehkä tässä mahu. Minkä verran siinä on tilaa? No on siinä kyllä. Kyllä ne mahtuu. Tämähän on tämmöistä tämän niin kuin oudon väristä tai tämmöistä rumaan väristä, että monet ei sen takia tykkää. Suola on nyt hyvä. Mutta se on savolaisten perinen ruoka ja savolaista muutenkin, tai ollaan vähän outoja, niin tykätään tämmöisestäkin. Joo, sitten se jäi vielä sanomatta, että eihän kaikki savolaisetkaan tosiaankaan tykkää mykykeitosta, mutta mykykeitolla on monta eri nimeä. On mykyrokka, tappaiskeitto, mutta minun lapsuudessa ja tuttavapiirissä on puhuttu mykykeitosta. Niin nyt on tehty mykykeitto ja siihen ei oikeasti kuulu porkkanat, mutta minä halusin niitä laittaa, niin se on vähän piirteimmän näköistä. Ja sitten osaan perunoista ja porkkanoista keitin erikseen, että olisi tullut muuten liian täyteen. Nyt on sitten tärkein vaihe. Siis kaiken kaikkiaan lihat on kiehunut nytten 15.20, aloitti 16.17.20. Nyt on 17.40, eli 2 tuntia 20 minuuttia on kokonaiskeittoaika. Tunnin kiehunut on mykyt. Ja puolisen tuntia perunat ja porkkanat, ja ne on nyt kypsiä. Ja kyllä nämä ainakin ihan siltä näyttää kun lasna ollessa. Pannaan nyt pari mykyä ja pari. Koitetaan tältä pohjalta näitä lihoja. Väristä erottaa. Siinä on sikkanauralihaahan tuossa paistopaketissa olikin vähemmän kuin muita. Pitää sitten tehdä jossain vaiheessa. Varmaan ei tämä ollut niin vaikeaa kuin mitä minä kuvittelin. Tietysti jäi pois nyt se maksat ja monuma ja sitten niiden keittovaiheet ja tekovaiheet erikseen. Että varmaan minä jossain vaiheessa teen tätä vielä lisää ja saatanpa sitten kokeilla sen maksa- ja munuaisenkin kanssa, jos niitä ylipäätään jostain päin maalimoon vielä suopi. Mutta maistellaan. Sen näköistä se on lautasella ja ei ole liian kovia nämä mykyt, että ihan niin kuin arvelinkin, että kun keittämällä ne pysyy pehmeänä eikä niin kuin paistinpannulla, niin kovettu se pinta. Ai hyvä ihme, miten hyvää on. On kyllä hyvää. Ja lihatkin on niin pehmeitä, että vaikka hampaat on söis. On hyvän makuinen. Maistellaanpas naudanlihaa. Naudanlihahan yleensä tarvii pitemmän kypsymisajan. On ihan suussa sulavaa. Kyllä on hyvää. En tiedä, kuka ei tässä voi. Varmaan niin kuin ulkonäkö säikäyttää. Ja sitten kaikkihan ei tietenkään voi olla uskonnolliset syyt, etteivät pysty veriruokia. Tai sitten tietysti kasvissyöjät niin eivät liharuokia syö. Mutta
Jos ei ole semmoisia rajoitteita, niin kyllä minä sanon, että ihme on, jos kuka ei tästä tykkää. Sitähän minä en muista, että äiti kun teki, että laittoiko se sitä sianihraa rasvana tuohon sipuleiden kanssa, tuohon mykytaikinaan. Mutta ihan tuli hyviä, vaikka panin sillä voilla. No niin, voi että, voi harmi kun ette saa maistaa, mutta kyllä tuli hyvä. Ja nyt voin sanoa, että olen taas ylittänyt itseni, että jes, että minä olen tehnyt mykyrokkaa, voi kun äiti tietäisi. Pitäisi viedä äitille maistiaiseksi, mutta se voi olla, että siellä tekevät edelleenkin, mutta tekeeköhän ne näin hyvää. Tämä on kyllä ihan hyvä ja porkkanat käypi ihan hyvin tähän. Onpa kivaa. Mutta minä toivotan tässä vaiheessa hyvää illan jatkoa ja jäähyttelen vähän tätä keittoa ja jatkan nautiskelemista. Heippa!